part 5 of building this crazy NX500. One of the most interesting episodes, for sure. Today we will install the full rally rate level 2 suspension back and front to this NX500. I was already decided on putting this setup on the bike, but Rally Rate still decided to help the build, giving me a wee discount on these parts. So a huge thank you to Rally Rate for making this crazy build a bit less painful for my wallet especially. So let's get these beauties installed and see how the bike changes. I already got these fork tubes out of the bike as well. We need to make a trip to the channel favorite, TTM Factory, to get this thing done properly. So let's go meet Timo and the team to see how these things should be built by the professionals. Let's get out there. Niin täällä on sitten seisontajalka. Tämähän on aika yleistä noissa, missä alustan korkeus muuttuu, niin sitten tulee sitten jalka, on se sitten kumpaan suuntaan. Kyllä. Kestää. Onkohan se tuo jalusta joku tuki tai joku? Täällä on sitten varmaan enemmän meidän juttuja. Ja täältä löytyy uusi korkki. Sen näköinen. Eiku ei ollut tässä säätöjä sen kummemmin. Joo, no varmaan toisessa. Joo, toisessa korkissa. Jousipuolen korkkia. Joo, täältä löytyy sitten missä on säätöjä. No niin, täällä on sitten niin tässä on jousen esijännityksen säätö on sitten tällä puolella. Tää on niinku sanottua, Rallyreidikin sanotaan, aika helppo kasata. Kyllä. Kenellä tahansa. Mutta mä halusin silti tulla tänne ammattilaisen niinku näkemyksen katsomaan, että mitä niinku sieltä tulee. Kyllä. Ja mikä idea näissä on. Mutta onkohan se niin, että se sitten nousee täytyyhän se niinku molempiin putkiin vaikuttaa siihen korkeuteen, koska muutenhan se on aivan... Siis se on sen takia tämä toinen korkki, niin tässä on varmaan se jatko. Niin, just joo, kyllä. Joo, niinpä on, kun siinä on varmaan 2 kertaa 10 milliä. Just tuossa spacerit välissä. Joo. Mutta tämähän on niinku se preload-palikka sitten tämä. Joo, on. Just. Se liikkuu. Tää liikkuu sitten. Kyllä joo. Tää liikkuu täältä. Kyllä. Tää oli nyt. Siellä on ihan siistiä. Siistiä vielä joo. Eikä ihme. Tostahan se näkyykin jo se pituusero siinä. Joo. Niin kyllä. Joo, siinä ei ole nyt niitä halokkeja tossa. Ihan erinäköinen toi korkki. Tähän voisi vierekkeenkin käyttää tossa. Joo. Vakio. Rally Raid. Ja tää on vasen. Joo. On siinä vähän jotain hiukkasia mukana. Joo. Ja tää on nyt oikea jala. Joo, kyllä. Nämä osat käytetään uusiksi. Täällä on tämmönen pehmennyskumia.
tämähän on ihan sen oloinen, että sitä saa ihan tosissaan painaa. Niin, kyllä. Ei haittaa vaikka olisi 2. Joo. Elikkä se on se rikka nyt, se oli se. Joo, tää on se lukkosokka, joo. Ja se pitää sitten tuo paketin siellä. Joo. Okei, eli tässä on progressiivinen jousi alun perin ja nyt tulee lineaarinen tilalle. Okei, tässä on periaatteessa vähän samanlainen kuin tuorekisa oli, että sielläkin oli progressiiviset. Joo. Joo, no sehän varmaan muuttaa tuntumaa keulassa aika paljon. Joo. Mutta kyllä täälläkin joku jousi on täällä toisessa putkessa. Okei. Sitä ei vaan sitten nyt tässä setissä vaan. Ei, no, kyllä tääkin niinku Jotain tekee. Oh. Kyllä täälläkin jousi on. Joo. Eli Rally Radio on varmaan laskenut nyt sen niin, että se muutetaan vaan toinen puoli ja se kompensoi sitten sen painoiseksi kun tarvii, että yhdellä jousella kyllä. helpommalla päässä. Se on heidän näkemys asia. Niin. Mä luulen, että me kyllä puretaan tämäkin. Passaa mulle. Just a quick stop from the edit table here. You don't need to do this comprehensive teardown on the forks, either fork that we are doing on this video. We wanted to do a full service to the full setup, fork setup, but if you install the rally rate setup on your bike, you don't even need to change the oils. You can do it from the top cap alone, and it's pretty simple. You need a friend to push it down when you install it, but you don't need to do this comprehensive teardown that we are doing on this video. But if you have a used bike, I would definitely recommend you to do a full service on that fork setup. Either way, don't run very old oils with the new equipment. You might as well change the oils because they're not that expensive. But I'm showing you the full build, the full service, but keep in mind that we are doing way more than the rally rate setup actually needs to be installed. Täällä on samanlainen systeemi tällä puolella. Joo. Alkujoustosta suurin piirtein 6. Edelleen 6. Eli tuossa näkyy jousivakio jatkuvana laskena. Aika lievästi progressiivinen. Mä en saa sitä nyt enempää puristettua, mutta hyvin pitkän matkaa alkujoustosta se on 6. Just. Ja nyt uudet oli... Ei kun 7.6. Joo. 7.6 ja... Muuttuu valtavasti. 7.6 ja 7.2. Joo. 7.2 on se medium ja 7.6 on se harvi. Joo, eli mitataan toi toinenkin jousi, niin katsotaan miten tässä ollaan tekemässä. Se saattaa mieli muuttua vielä. Joo. Se, että jos se vähän naksahti alaspäin, niin se kyllä sitten tulee sitten. Joo. Pirun tiukka mä. Kyllä se liikkuu. Se liikkuu. Pistit sä alevasta siihen piilopenkkiin. Kyllä se tulee pikkuhiljaa, joo. Noin. Orange, joo. Niin tää on tämmönen. Joo.
Vähän samantyyppinen kuin se Big Piston. Ja täällä on jousi. Kyllä, ja täällä on jousi. Noniin. Ja jos haluaa vaimennuksen kanssa pelata, niin hyvin pitkälti on just muutama levy, mutta periaatteessa öljyvisko on ainut millä sen kanssa voi pelata. Joo, eli öljyvaihto. Niinhän ne joku sanoo tosta, että se on niin sanottu Big Piston Fork. Joo. Joo. Okei, siellä oli ne loput öljyt. Joo, eli tässä on vähän tämmönen, ettei tätä öljyä oikein pysty kunnolla vaihtaa, ellei sä pura sitä tohon. Tai millä hullulla, kun se kerran on tuossa toorenkaalla tiivistetty. Niin, kyllä. Joo, ja sitä ei saa auki tältä pohjasta mitenkään. Joo, sitten hyvähän tääkin niin on välillä huoltaa tämä. Mutta prokujousi tämäkin. Ja kyllä. Oletettavasti tää on saman jäykkynen kuin toi toinen. Saman näköinen äkkiseltä. Tää on samanlainen jousi. Joo. Ehkä melkein sanoisin, että laita se löysempi jousi ensin. Koska muutos on niin suuri. Joo. Voisi olla järkevää. 6 Newtonia, jos ajatellaan muuten jousijäykkyytenä, niin sitten on 6.2, 6.4, 6.6, 6.8, 7.0, sitten on vasta 7.2, mikä on tää löysempi näistä. Jep. Joo, ja se, että toi on kuitenkin aika helppo sitten vaihtaa toi jousi. Niin no, että jos tuntuu, että se on. Siinähän on vielä preloadilla vielä vähän niin kuin pelivaraa. Joo, toki nyt kun se vaihtuu 6:sta 7.2, niin se on jo huomattavasti vaikeampi painaa alas toi. Että kaveri saa olla apuna kyllä. Joo. Vaimenin puoli, oikea puoli ja sanoitte Big Pistoniksi tätä. Joo. Eli se mäntä tiivistyy niin kuin suoraan tähän liukuputken sisäpintaan. Eli tää on nyt kumman puoleen? Tehdään oikein ensin. Joo. Oikealle meni nyt 500 ja 520. 520, okei. 10 V. Sitten ujutetaan tuo sinne takaisin. Tää tuli tosi täyteen sillä määrällä, mitä oli sanottu. Just. Nytköhän se siitä ilmaa. Se voi olla sinne mielenkiintoinen laittaa. Siinä varmaan on se sokkaura siinä. Ei ole ihan vielä. Eiks mahtanut naksahtaa? Siellä se on. Okei, eli oikea putki on tehty. Tää on ihan järkevä oloinen. Järkevää olon. On niin sanotusti järjissään. Joo.
Ja vasempaa oli 500 tasan. Kyllä. Nyt ei tarvitse kommenttikentää koko ajan laulaa, että paljonko sille meni öljyä. Pistää sen tähän videoon. CRF-videossa ja Tuareg-videossa tuli molemmissa. Että... Joo, ei siis, ja onhan se, jos tekee huoltoa tällaiseen, niin hyvä, että jostain se tieto löytyy. Niin, kyllä. Juu, täällä on jousi paikassa. No. Jossain muissakin iskareissa, takaiskareissa on ollut semmosia välillä, että on tarvinnut tuota sukkaa vähän pyöristellä. Joo. Okei, keula on nyt kasassa. Kyllä. Nyt on auki. Joo. Yes. Ja mä keulan.
can see. Kylläpä. But if you come between these brake hoses here, I think that's the best way to do this. It's a bit tight to push this through, but it's doable. It came through pretty easy at the end. So here you can see the adjuster. This is the tube for that. And here are the brake hoses in between where I push it through. So now it's resting there and it's not causing any issues for the brake hoses or itself against the shock. So I think that's the best way to do it. A quick tip. There is this little brake hose mount on the right side of the swing arm and it was rubbing against the rear shock reservoir. So I did tilt it a little bit to make room for the swing arm to move about and this mount to not touch the hose. So make sure that this one doesn't touch the tubing when the swing arm moves up and down. Great. That's gonna stay fine. And if you don't want to remove your foot pegs like I'm doing here with this RNG plate, I wanna save some weight and install this foot peg killer set. But if you don't wanna do that, you can do the same install using the foot pegs if you wanna keep these on your bike. So it doesn't matter which one you use. You can still do this the same way I did. The only customization I decided to do is remove this plate to mount this with the zip tie here, because this way I could mount this reservoir more inside the bike and not outside against my boot or against my riding pants. Better position for this reservoir right now, but it is a tight fit and you need to fiddle around a little bit. But I hope you saw how I did the install and you can do the same on your bike. Brilliant!
19.5. So exactly 20 millimeters added to the ground clearance of this bike. Alright, so here's the stock bike with the stock suspension, and I'm 174 centimeters tall. I can comfortably sit here with my heels on the ground with my Tech 7 boots, and my knees are bent pretty drastically here. So the bike is very short. And if I stand here with both of my feet straight, I can lift myself off the seat about a couple centimeters, an inch or so. So the bike is very friendly for shorter riders. But let's see how it looks when I rock it back and forth. So yeah, it doesn't feel, there's a pretty substantial resistance in the forks especially, and also in the back actually. It doesn't feel too soft, but this is how it looks. And I will come back to this very unscientific test when I have the suspension setup installed. So let's go and get that installed done and come back to this test when it's finished. So let's see the difference when I sit on the bike with the newly installed Rally Raid Level 2 suspension. The bike is gonna be much taller, of course. The spring rates I decided to go with were the 7.2 in the front, which is the standard neutral from Rally Raid catalog. Then I went with the hard spring in the rear. So I am, at the moment, the preload is at 0, and it's still gonna be very stiff for my weight without riding gear, especially. All right. So you can definitely see that the bike is taller. I could really easily flat foot this bike, but right now I'm having to work a little bit to get my riding boot completely flat to the ground. But I can just about still reach my full foot to the ground, even with the Rally Raid Level 2 suspension. So the bike is still very manageable, even for a bit of a shorter rider. So I would definitely recommend most riders to go with the Rally Raid Level 2 suspension if they want to do any off-road riding with this bike, because I think this bike in particular can do with a bit more ground clearance and suspension travel. So this is definitely a must-have upgrade for most off-roady riders, let's say that much. Now it feels pretty much exactly where I want it to be. It's still very easily managed with my feet here firmly to the ground, but it's no longer this slouch where I sit on this and I have my feet on the ground like I previously had. So definitely a welcome upgrade. And let's see how the stiffness is. Yeah, as you can see, I have the 120 in the rear, and I'm about maybe 85 kilos right now. Maybe some Christmas weight that we're not gonna talk about, a couple kilos maybe extra. But yeah, I can still sag the suspension, but not by very much. So yeah, it's definitely stiff. And let's see how the forks feel. With my full weight to the front, it's resisting really nicely. And both ends preload is at 0. I think I may have one click in the front too, but basically nothing. Yeah, it feels fantastic. There's still movement in the rear, even with my weight and the hard spring, so it's definitely not rock solid, which I was kind of afraid of, but yeah, it definitely feels more premium than the stock setup. Unfortunately, because I live in northern Finland and the weather is what it is, as you can see outside. It's full on winter here still. So any test ride I will do with this project bike is gonna have to wait until springtime. But subscribe to see those test rides. I'm gonna be testing this bike thoroughly after I get all the setup done on this bike. And of course, I think there's still like 10 episodes to come
of me building this bike. But this was definitely one of the bigger upgrades, and I'm so happy to get it done. And you saw we had 2 different spring rates for the forks on the TTM factory part of this video. That's because Rally Raid sent me the hard spring and the medium spring, but we decided to use the medium spring, so that's why we had 2 options.